aktiivisempi Jari. Vähän toimintaa nyt. Terranova alkaa. Oo aktiivisempi, hae vaan. Hae vaan. Ei oo pisteitä, nyt vaan hakuu. Hae Jari. Hyvä! No niin, rauhassa. Hae käsi, rauhassa. Rauhassa. Ota se käsi siitä saman tien. Ota se käsi. Ota vaan, ei oo mikään kiire. Just noin ja sit käsi kiinni. Käsi kiinni just. Hyvä! Ota vaan, ota vaan. Ota vaan. Ota se käsi Jari. Minuutti mennyt vasta. Ota se käsi. Siitä niin. Käsi kiinni. Käsi kiinni, hyvä! Väännä nyt saatana! Väännä Jari. Ota triangeli kiinni. Väännä, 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 väännä! Hyvä! Super Reiniala.